Kaikki altoi edellisenä iltana kaljalla, kun mä olin Maukan kanssa kaljalla. Rengas puhkes, kun ei ajettu edes. Ja Maukka tuli mun kanssa korjaa sitä. Me saatiin vaihdettua rengas. Ja... Pitäisi mennä joku auttaa häntä vaihtaa, niin sit, Ei. Missä kohtaa hän on? Aika alussa. Ai joo. Niin se jäi. Mä ajattelin vaan, että me odotetaan täällä sitten. Sitten lähti kunnossa olevalla pyörällä niin armeijan mäkeen. No siellähän se poksahti sitten. Ei siinä voinut mitään. Lasia löytyy. Ainakin tämän kokoisia murusia sieltä. Aika isoja. Kaiveltua. Joo. Se on päällysrenkaassa joku piikki varmaan sitten. Putsaamatta tuo ulkorengas sitten edellisenä päivänä. No voi sanoa niin, mutta kun se kellari on luolaan niin pimeä, että ei siellä nähnyt edes, ei tuntenut edes, ei tuntenut edes tuolla mikä sormi kopelolla, että olit siellä okay, vasta no. Sitten, kun alkoi timantit kimaltele. Tästä lukee, että 10.52. 20 minsaa sitten tullut viesti. Periaatteessa hän pääsee, kyllähän sielläkin pikku töppärettä on, mutta tuolta alas ja sitten rannan kautta. No matka jatkui sen jälkeen, että piti hankkia vararengas, kun ei uskaltanut ilman vararengasta lähteä. Ja sitten piti googlata lähin paikka, niin se oli siellä Palman ihan rannalla, josta okay. Löysi renkaan. Ja sielläkin ensin tarvitsi mulle autoventtiilikumit. Mä älysin, niin kuin, että voisit katsoa, että meneeköhän nämä paikalle mulle. Mä sanoin, että ei nää oikein mene mulle, että on liian pieni reikä eikä pumpukaan sopiva. Ja sitten ne taiko sieltä yhden kappaleen rengasta ja sitten lähdettiin taas Armeijanmäki ylös ja sitten sieltä takaisin Lorvien Palman kautta. Sullekin tuli joku 670 varmaan. Ei sinne varmaan jotain alta 60. Joo. Se meni ihan Lorvia ja lentokoneita katsella. Okei, mutta sulla oli tuota kuitenkin... Sitten tietenkin kauniit naiset se häiritsi koko ajan no, sinne juttuun. Sulla oli yksi vararengas mukana silloin, kun lähdettiin Kanpastilasta ja sitten tuli rengasrikko. Joo, okay. Joo, en mä uskalla lähteä eteenpäin, varsinkaan kun porukka menee vauhdilla. Mulla on yleensä kaksi vararengasta. Niin. Joo, erityisesti jos yksin ajaa, niin sitten olisi hyvä olla kaksi vararengasta mukana. Suosittelen. Joo. Laskua vai nousua? Laskua. Ensin laskua ja sitten nousua. Niin. Tässä on tätä laskua ja nousua niin elämässä yleensä.